sä tuus kattoo. Se on isoisän päiväkirja. Tässä puhutaan jostain Samurin liekehtivästä piparista. Hmm. Tässä sanotaan, että se ilmestyy 1000 vuoden välein tuohon viereiseen metsään. Tossa lukee, että se viimeksi on ilmestynyt 1014. Se on todella arvokas. Mä kävin tuossa roskat. Arvokas. Mäkin tuu. Sauvais! Ole rauhoitu! Kartsaa! Kale! Se pipari on mun! Se pipari on mun! Are you Sirius musta vai Dumbledore? Sä osaat lentää! Lopetetaan tää!